Suomen kieli on rakas ja tärkeä myös suomalaisille, jotka asuvat ulkomailla. Ulkosuomalaiset lapset ja nuoret opiskelevat suomea suomikouluissa eri puolilla maailmaa. He lähettävät Suomelle terveisiä, kun itsenäinen Suomi täyttää 100 vuotta. Tällä kertaa terveiset tulevat Dubaista. Dubain suomikoulu lähettää terveisiä ja onnittelee 100-vuotiaasta Suomea. Mikä on parasta Suomessa? Kerätän vain kanssa mustikoita. Suomessa on parasta salmiakki, koska se on hyvää. Lumiukkot ja hauvat. Suomessa on parasta talvi ja lumi, ja kun saa syyn juoda kuumaa kaakaota. Suomessa on parasta, koska näkee perheenjäseneitä, niin kuin mummia, vaari ja serkkoja. Pipareitten tekeminen. Huilaa en mansikoita. Suomessa on parasta raikas ilma. Tehdä lumilukkoja. Että mummi ja pappa leikkii lumisataa. Särkäniemi, Linnanmäki, Lopukki ja Mössilä. Suomessa paras on taivaan.